Kaetaanko ne ratilla tuonne, kun eikö startti, kaetaan ratilla bensaa. Ei kai se riitä. Kyllä ne Toyota tuolla tekee. Tankki on, saattaa olla aika kuiva. Otapa nää se kanisteri. Opa hetki. Tässä on hirtty kaasupohja. Se on valmiiksi sun hirtty kun letkuun väliin. Starttapa eikö? Anna mennä. Takais. Startasta. Ai, loppua. Ei, eikä lopu. Viimeiseen yritetään. Viimeiseen asti. Vittu varttunut. Viimeisen asti. Startista nousee savu. Kaapeleista nousee savu. Anna startata. Ei se akku hajoa. Tomi paremmin kuin herra. On kyllä virrattaa. Starttaa. Älä enää, eihän sitä hyö, vaikka se ei pyöri. Niin se savu vaan. Tätä kaapittua. Löysä päin. Mä lähtin sinne, mä kääntis pistis polttele.